Sinnepä lähtevät mies ja 12V-poika tuonne Iisalmen jalkapallopeleihin. Siellä on kaksi jalispeliä, niin siitä se sarjakausi lähtee käyntiin. Se on lakanoitten vaihto sunnuntai. Lapset yleensä hoitaa itse omien lakanoitten tuonnin tuonne alakertaan ja minä peseen ne. Ja, kaikki muut paitsi eskarilainen osaa kyllä laittaa noi lakanat sitten paikolleenkin, että ovat omatoimisia sen suhteen, että ei tarvi minun tai miehen auttaa kova eskarilaista, että meillä aloitellaan harjoittelemaan tota lakanoiden vaihtoa jo ihan pienestä pitää, että tyynyliinaa osaa laittaa eskaria, aluslakanankin osaa laittaa, mutta pussilakana on vielä vähän vaikea. Minä otan tonne. Nämä on minun aikaa. Oho, se ei lähtenyt minnekään. Oho, menipä se kovasti. Nyt tuli tämmönen jättiläiskoira käveli pitkiä kaupunkia. Eihän ollut se ollut sun paikkaa. Sinä sait parkkeerata tässä. Tämä se on kyllä semmonen pehmonalle hirviö tuo meidän piikelipoika, että hohoi, ei syöstää. Nämä on aina väärässä. Loiri tykkää. Sittenpä aamupalaa, niin jaksetaan käydä hakemassa se yökoululainen sieltä. Ennen aamupalaa mä joudun kuitenkin vielä tyhjentämään tuonne kuivausrumpuun tuo. Tämä, että tässä on seuraavan satsin pesemään. Tässä on tummia nyt ja sitten seuraava koneeseen pitää pistää. Siellä oli eilen illalla toi pikkusisko istuskellut tuolla, siis toi Tiitukka. Tiitukalla oli vaippa valskannut isovelin sänkyyn, niin kiva huomata silloin 10 aikaa illalla se, että sänky on märkä, kun se meni nukkumaan poika sinne. Niin joo, vähän patjan suojustakin pitää pistää pessuun ja näin ja peitettä. No niin, kello on 9:30 ja me lähdetään hakemaan toi koululta se jalkapallo yökoululainen kotiin. Ja huomaatteko, mä tein sen värinpoisto eilen. Ei kuulkaa kovin häppönen tulos ollut. Että joo, tämmönen. Vähän vaaleempi vaan, älä potki toista päähän. Vähän vaalempi vaan, mutta ei siis enemmän sitä toista väriä nyt viitti laittaa, kun ei se tarttuisi tähän. Tää on nyt tämmönen ruskee. Niin ihan tyhjän kanssa oli koko purkin tunko päähän. Treenarit jäi nukkumaan kotiin ja masaa tekemään päivän hyvän työ, eli imuroimaan siellä. Ja joo, ajellaan nyt hakemaan se jalkapallo yökoululainen sieltä, mitenkään liian männyt yö. Ei ole. Hän ei halunnut edes ottaa puhelinta mukaan. Hän on siitä riilainen nuori lapsi, että ei ole mitenkään semmoinen, että koko ajan olisi puhelimella. On jonkun verran puhelimella, mutta ei, niin kuin esimerkiksi koulu ei halua ottaa puhelinta mukaan ja näin. Että on sanonutkin, että kyllä tuo kerkii jää sen puhelimeen orjaksi vielä koukuttua. No niin, tyttönen on kyyvissä ja ihan hyvin se oli mennyt. Mukavaa oli ollut.
Vähän oli yö nukkuminen ollut vähän hakemista, mutta semmoista kai se on vieraassa paikassa. Ekkaa kertaa oli tuolle niinku, missään yökylässä niinku, tai yötä niinku missään semmoisessa vieraassa paikassa. Niin. niin. Mut joo, hyvin meni ja nyt ajellaan kotiin takaisin. Sanoinkos minä eilisessä videossa tuota siitä, että yksi reissu ja se näyttää samalta, niin siinä on taas lopputulos. Nämä on näitä hiekkateiden hauskuuksia, että tuota, ei pysy puhtana auto. Semmosta se on. Pakko oli keittää lisää kahvia ja uni tulee taas vaihteeksi. Kello on 20:11. Lounasaikahan se oikeasti olisi, mutta mulla on nyt kahviaika. Pikkuset on ulkona tuolla siskojen kanssa. Ja pistää kypärää päähän. Siskot tosiaan vei noin pikkuset pihalle. Mä pistin tuossa astianpesukoneen päälle ja siivoilin keittiöä. Pyykinpesu jatkuu. 3 koneellista pesty. Ja 4, 5, menneeköhän 6:skin vielä. Seuraavaa vaan tonne koneeseen. Siellä on vielä yksi koneellinen. Tuossa on tuo peite ja meidän lakanat. Oisan tässä vielä tummia koneellinen ja vaaleita. Peruspyykkiä mä pystyn pesemään sit huomenakin. Lakanat ois nyt niinku se tämän päivän hommeli, että mitä pitää tehdä. Poikasten pelit oli mennyt hyvin. Molemmat pelit voittivat. Et hyvin oli mennyt sarja-aloitus. Sitten mä rupeen pullottaa nämä Simaan. En varmaan saa kuvattua sitä, kun se on vähän huono työpiste, mutta kuitenkin pullottelen nyt tämä. Noin, nyt olisi osa pullotettu. Pullot loppu kesken, mutta ottaa miehen takakontissa olisi nimittäin pullopusseja, jos se ei vaan palauta niitä tänään tuonne sittariin. Mutta mä saisin sitten pullotettua vielä loput, mutta nyt mä laitan näihin rusinaa ja pikkasen sokeria ja korkit kiinni. Noinikkaasti. Ei taas ihan putkeen mene tää minun pullotushomma, koska yksi kaveri jäi ilman korkkia. Ja tosiaan tänne jäi vielä simaatakin, koska ei ole pulloja enempää. Tää hyvin männö, mutta mänkkät. Voi voi. No, pitää yrittää kaivella jostain tuolle korkki. Jokainen äiti varmasti tietää joskus arjessa semmoisen tilanteen, kun sua niin kun joka puolelta tiettäkö pommitetaan ja joka puolella on pieniä kaauksia koko ajan. Ja sitten kun sä satut olemaan semmoinen luonne, että sä haluat, minä siis olen semmoinen luonne, että minä haluan hallita sitä kaaosta. Että mulla olisi niinku se tunne, että mä hallitsen sen kaaoksen. Joo, mulla on täällä tää kotiäiti rytky päällä. Tämä on mukava, kun viileä talo. Ruma kuin mikään, mutta lämmin. Ja nyt poikkeas taas ajatus. Mutta siis tänään on just sellainen päivä, kun koti on pieni kaos. Joka puolella on pyykkiä, pitää lämmittää, on vähän sotkua lattialla, on simat pullottamatta ja niin kun tehtävää on kauheasti. No niin, ja nyt ne tappelee yläkärässä. Pikkuukolla menee herra. Niin mä oon sellainen luona, että mä haluan hallita niin kuin aina tilanteet ja sen pienen kaauksenkin, että mulla on se kaoskin on niin kuin hallittu kaos. Ja mä ärryn sitten aina siitä, jos niin kuin
on niitä pieniä kaauksia ja pieniä niin kuin juttuja, mitä pitäisi tehdä. Ja mua on vain yksi. Ja mä en ratkea joka puolella. Esimerkiksi nyt olisi odottamassa, no mä en saanut tuota Sima-juttua tehtyä. Mun oli pakko ruveta syömään, koska mulla on verensokeri laski alle piip tuksen. Ja kylppärissä odottaisi, teinityttö jo niin kun puhisti, kun tulivat sisälle, niin noi kurahaalari niin kun vedellä suihkutteli puhtaaksi. Mutta mä kävin äsken vessassa ja mä katsoin, että ne on pakko pyyhkiä vielä, niin kun, tiedättekö, enimmät, että niihin ei tulisi pinttymiä. En haluaisi, että ne menisi niin kun semmoiseksi tummia tahroja täynnä oleviksi. Ja makkarissa oottaisi taas 3 pussillista pyykkiä. Meidän pitäisi löytää jostain nelosluokkalaisen luonnontiedon kirja on hävinnyt. Se on ollut jo toista viikkoa kateessa. Ei löydy koululta, ei löydy kotoa. Niin missä se on, en tiedä. Ja niin kun ympärillä pyörii pieniä kaauksia ja itse hermostuu siitä, kun ei hallihekkaa tätä hommaa. Ja vaikka mä tiedän, että yksi tehtävä kerrallaan tämä kaos niin kun selätetään ja kaikki tulee olemaan ihan ok, mutta ei se sillä hetkellä, kun se hermostuminen tapahtuu, että voi piru vie, kun on taas niin kun joka puolella on vaatimuslistaa, pikkutyttö haluaa nukkumaan, toisella on nälkä, kolmannella on märät vaatteet ja niin kun brrrr. Tämä on aina minun kompastuskivi. Minun hermot ei aina pysy siinä vaiheessa, kun mä yritän keskittyä yhteen asiaan ja mulla on 5 asiaa, mitkä pitäisi tehdä. 5 ihmistä odottaa, että äiti, voitko niin kuin antaa huomioon just tässä sekunnissa minulle. Niin ne hetket on niitä, mistä en ole aina ylpeä, kun mä ärähtelen. Ja varsinkin, jos sattuu olemaan nälkä, niin kyllä tällä äitillä silloin on aika lyhyt pinna. Niin, joo. Mut juu, tämmönen pieni avautuminen, että mä tykkään, että vaikka on suurperhe ja vaikka välillä elämä on yhtä kaaosta, niin mä tykkään, että mä hallitsen sen kaaoksen. Eli hallittu kaaos pitää olla. Että semmonen pieni kontrollifriikki täällä, hei, minä haluan, että minulla on kuitenkin aina asiat niin kuin hanskassa ja niin kuin näin. Pommeja siellä, pommeja täällä, mutta että mä tykkään siitä tunteesta, että mulla on tää tilanne hallussa, mutta silloin kun niitä, niin kun tää vyöryy kaikki niskaan, niin silloin on vähän aina semmoinen hermostuminen, että no piru vie, mitä minä nyt teen, että kun pitäisi ratketa. Minua on vaan 1 ja hommia on sen 7. Mutta tässä minä nyt istun syömässä ruokaa, koska pakko syödä, jotta jaksan puurtaa näitä hommia. Ja sitä paitsi mies ja poikakin tulee varmaan tuossa tunnin päästä kotiin. Tämmönen avautuminen tähän väliin. Ja se tunnehan on oikeasti riittämättömyyden tunne. Kun se on vaan 1. Ja niitä hommia olisi hirveästi ja se et riitä. Vaikka ihan varmasti nuo pyykit pystyy pesemään, tiettäkö, niin kuin kuluvalla viikolla. Sima tulee kyllä pullotettua, kunhan mä kerkeen etsiä lisää niitä pulloja. Tai mies tulee kotiin, että mä saan sieltä peräkontista niitä pulloja. Ja kurahaalanin niin kerkeen kohta pyyhkiä ja ne pyykit. Pahuksen pyykit, ne pitäisi viikata, mutta nekin mä saan tehtyä. Niin kun hätä ei ole minkään näköinen, mä luon itselleni sen riittämättömyyden tunteen just sillä hetkellä, kun mä haluan, että kaikki on minun hallinnassa. Ja sit kun ei ole ne hallinnassa, niin minä hermostun. Tämmönen äiti täällä. Tänään on ruokana kanaa ja riisiä. Täällä on tapahtunut taas taapero allunen. Oho. Voi hyvänee aika. Kuuma tulla, kun lämmin uunia, niin
Posket punottaa. Joo. Kaksi lapsista lukee kokkeisiin. Niillä on molemmilla huomenna kokkeet. Ja vanhin poika teki tuon ruuan. Mä vaan ohjeistin. Mies ottaa päiväunia tuossa. Ja sitten toi Tiitukka nukkuu kans. Se pitäisi ruveta herättelemään. Tuolta meillä on ruoka ihan justiin. Sellainen väliraportti. Ja muut vaan on ja touhua, mitä varmaan puhelinta taitaa tuo teinitytö kahtoo näin. Mut ruoan jälkeen lähdetään sit ulos. Joo, tää päivä on ollut vähän semmonen takkunen päivä, että mietinkin, että olikohan että onko se mitään järkeä edes kuvata tämmöstä vlogia, tämmöstä päivää, kun on vähän ollut kaikilla vähän semmonen huono. No, osa porukasta on ollut vähän kärtystä porukkaa tänne, mukaan lukien minä itse, että ne ei oo mikään valoisin ja positiivisen vlogi tällä. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon ja palataan ensi viikolla taas uusien videoiden parissa. Kiitos kun katsoit. Moikka!